Olen Mikko Oivanen. Toimin Helsingin yliopistossa kemian kandiohjelman johtajana sekä orgaanisen kemian professorina. Siitähän on jo aikaa, kun olin hakemassa opiskelupaikkaa. Päädyin silloin opiskelemaan matemaattis-luonnontieteelliseen tiedekuntaan. Valitsin kemian, koska kemia tuntui luonnontieteistä käytännönläheiseltä. Siltä se tuntuu edelleen. Itse en päätynyt tuotannollisiin tehtäviin, mutta olen toiminut kokeellisen kemian parissa. Tutkimuskohteenani ovat olleet elämälle tärkeät yhdisteet, eli nukleiinihappojen, DNA:n ja RNA:n ominaisuudet. Tässähän on luonnollisesti myös paljon linkkejä sekä biologiaan että lääketieteeseen. Useinhan sanotaan mainosmielessä, että kaikki maailmassa on kemiaa. No, sehän pitää paikkansa, kun puhutaan materiasta. Kemisti tarkastelee maailmaa atomien ja molekyylien tasolla. Tarkastelun kohde voi liittyä melkein mihin vaan elämänalueeseen. Elektroniikan materiaaleihin, biologian prosesseihin, lääkekehitykseen ja sairauksien toteamiseen, kiertotalouden ratkaisuihin tai ydinvoimalan toimintaan. Näitä ja paljon muuta käsitellään tutkimusryhmissämme. Kemiaa on kaikkialla. Elinolosuhteidemme turvaaminen tulevaisuudessa antaa paljon tehtävää. Ympäristön, ilman ja vesistöjen muutosten seuraaminen vaatii analytiikkaa, tarkkaa kemian ymmärtämistä. Mutta mitä ovat ratkaisut, joilla ympäristöongelmia hillitään ja säästetään luonnonvaroja? Tuotantomenetelmiä on uudistettava. Kierrätettävyys on keskeinen vaatimus. Kiertotalouteen ja biotalouteen kuuluu myös kemia ja kemiallinen kierrätys. Esimerkiksi puun kuitujen ja kierrätyskuitujen käyttöä tekstiilien tuotannossa tutkitaan laboratoriossamme vahvasti. Kemia tuottaa ratkaisuja. Myös siihen, miten korvataan öljypohjaiset polttoaineet, aurinkokennujen ja akkujen materiaalien kehittäminen on tärkeää. Toisaalta hiilidioksidin käyttö raaka-aineena on yksi osa ilmastonmuutoksen torjuntaa. Hiilidioksidista osataan jo valmistaa polttoaineita, teollisuuden tuotantomateriaaleja, jopa proteiineja ravinnon tuotantoon. Näiden ohella ihmisten perustarpeet, kuten terveydenhuolto ja puhtaan veden hankkiminen, työllistävät kemistejä yhä enemmän. Kemistin käytännön työ on paljon muutakin kuin liuospulloilla työskentelyä, vaikka laboratorio on kemian ydin. Työssäsi voit erikoistua myös laitteiden käyttöön, analyysimenetelmiin tai aineen rakenteen tutkimukseen. Tai voit tehdä uran laskennallisia mallinnusmenetelmiä käyttäen, teorioita kehittäen. Sekä analyysitekniikat että laskennalliset menetelmät ovat kehittyneet huimasti viime vuosikymmeninä, ja uskomattoman pieniä ainepitoisuuksia pystytään määrittämään. Voidaan vaikka seurata lääkeaineiden käyttöä jätevesistä tai merivedestä, tai pieniä epäpuhtauksia jäämiä ilmasta tai maaperästä. Samaan aikaan teoreettinen ymmärrys on kehittynyt isoin harppauksin. Mallinnusmenetelmät ovat arkipäivän työkalun monelle kemistille. Kemistien työmarkkinat ovat viime aikoina olleet varsin hyvät. Valmistuneille maistereille ja tohtoreille on riittänyt mielenkiintoisia tehtäviä. Ja parhaan käsityksemme mukaan niitä riittää jatkossa jopa entistä enemmän. Kemistin työmahdollisuudet ovat sinänsä monipuoliset. Työpaikka voi löytyä teollisuudesta tai tutkimuslaitoksesta, tai sairaalasta, kaupalliselta alalta, jostain valvontaorganisaatiosta, koulutuksesta, kuluttajaneuvonnasta tai jostain muualta. Kemian opiskeluhan on hyvin vaihtelevaa ja monipuolista. Siihen kuuluu teorian ohella runsaasti harjoitustöitä sekä tutkimusharjoittelua. Kandiohjelmassa noin kolmasosa opinnoista voi olla myös muita tieteenaloja kuin kemiaa. Sekin lisää vaihtelevuutta. Voit liittää kemian opintoihin matemaattisia tieteitä,
mitä vain luonnontieteitä, myös biotieteitä tai elintarviketiedettä. Mutta aivan hyvin voit opiskella lisäksi myös kaupallisia aiheita, ympäristölainsäädäntöä tai jotain muuta työelämässä hyödyllistä alaa. Kanditutkinnon jälkeen opinnot jatkuvat sujuvasti jossain maisteriohjelmistamme. Ne tarjoavat paljon erikoistumismahdollisuuksia kemian eri alueille. Kemiassa on mahdollisuuksia ja tieteellä tehdään tulevaisuutta. Sitä me teemme Kumpulassa. Tervetuloa mukaan!